No niin. Benediktinin herviä. Tässä on aika pientä pränttiä. Tässä on vieraava kielillä kerrottu tilanteesta. Tää takana on arabiaksi myös tilannetta. Voitte tuosta nähdä toivottavasti. Vähän lukee, että kepua. No, tässä se on hyvin kirkas. Jos koko on, jos oikein muistan, niin tässä lukee 500 ml, eli puolen litran pullo. Mä kuvittelin jotenkin, että tämä olisi ollut 550, mutta se oli varmaan se paikallinen, tämä on mielestäni saksalainen. Joo, prosenteista en löydä nyt tietoa. Laageri lukee. En tiedä prosenteista. Kirkas, helmeilevä. Hienotti, että suu meni suoraan tonne. Mutta aromi on laagerin kaltainen, niin se on hyvin perus. Makukin. Tässä ei ole mitään erikoista. Tosi pettymys niin kuin saksalaiseksi kepuksi, mutta siis ihan hyvähän tää on. Hyvin alas menevä laageri, mutta kuitenkin kokonaisarvosana 3/5.